Simoni on pian 8-vuotias Belgian paimenkoira, jonka hymy ei koskaan hyydy. Koira, jollaisen voi saada vain kerran elämässään. Minun sielunpuolikkaani. Alun perin pääpaino harrastuksissamme oli palveluskoiralajeissa, mutta valitettavan loukkaantumisen myötä raskaampien lajien harrastaminen tuntui viisalta jättää lopulta kokonaan. Pitkällisen pohdinnan jälkeen aloitimme koiratanssitreenit viime vuoden lokakuussa. Vuoteen on mahtunut paljon epämukavuusalueella toimimista ja uuden opettelua, mutta matka yhdessä hunnin kanssa on ollut kaiken sen arvoista. Esitämme tänään katkeran suloisen kappaleen Who Wants to Live Forever? Kappale osuu ja uppoaa, sillä hunni on koira, joka toivoisi voivan elää ikuisesti.
Kiitos Minna ja Hunni. Hand the high flyer eli Hunni. 187, joka oikeuttaa kirkkaasti sertifikaattiin. Jee, hyvä Hunni!